Morjest! Moro moro! Täällä on meitsin vieraana Tume tänään ja muotipoliisit on taas liikkeellä. Todellakin. Tänään tuomitaan tubettajien merchia. Mä oon valmiina polttamaan aivan kaikki sillat. Kaikki sillat palaa tänään. Todellakin. Tehtiin sun kanssa yksi video ja sit jengi vissiin kommentoi sinne, että mä olin liian lepsu, kun me arvosteltiin tubettajien outfittejä. Se homma muuttuu nytten. Mä oon valmiin tuomitsemaan ihan kaikki. Kaikki saa lokaa niskaan tänään. Let's do this. Tänään otetaan siis arvosteluun suomitubettajien ja vähän ulkomaalaistenkin tubettajien merchia. Muistetaan nyt sitten vielä se, että me ei kuitenkaan arvostella ketään ihmistä, vaan niiden tekosia, eli merchia. Okay. Ensimmäisenä my main man Ronnie Buck. Okay. Once you go back, you never go back. Ja kyllä se vaan fakta, että meikäläinen valitsee ton I never go back. Täällä on kuule kunnon Ronnie and Friends. Sitten sä voit saada, saakohan siihen jonkun oman nimen, että tarvitsis mun rokkaa Anna-Mariaa. Vai voiko mä ottaa ihan jotain omaa nimeä? Ilmeisesti pelkkä Anna-Maria. Ottaisin tohon kyllä joku, mikähän mun nimi on, jos tois joku Iskä. Iskä. Tälle arvosana jos lähtee antaa, niin tää on vähän tällainen, ei musta nyt tuu Ronnie and Friends. Tää on vähän 2/5. 2/5. Seuraavaksi löytyy Linde Main. Siellä on näköjään, toi on aika vanha logo toi. Mikä toi hatun? Mikä on se joku tommonen? Niin, joku ihme knallihan sillä on päässä. Knallihattu päässä ja chaini kaulassa. Jep. Hei mennä, onko siellä joku chaini? Näytä, onko siellä joku chaini? Kato. Häh? Toi joo, on siis, toi on semmonen, minkä saa Kindermunasta. Niin on, se on muuten just se. Oiskohan Linde, jos Linde näkee tän, niin please lähetä mulle tommonen chaini. Mä haluan rokkaa blingi. Nostan siitä hattua kuitenkin, sitä knallia. Se oli yksi ekoja, joka teki sitä jossain muualla kuin printmotorissa. Joo. Että tää on niinku, kyllä mä siitä nostan propsit. En tiedä yhtään miten laadukkaita noin niin. En ole koskaan testannut. Ja sit onhan täällä tää hei, nää on myynyt loppuosa. Että kai sitä niin. Hypeä sit on vaan. Todellakin, varmasti on mennyt hyvin. Ei siinä, shoutouttiin Lindelle, kun on saanut oman kartellin pystyyn. Mä en varmaan rokkais mitään tubettajan merchia itse. Että mä oon ehkä vähän väärää kohderyhmää. 3/3, ihan ok. 3/5 mun mielestä. Seuraavana meillä on täällä ihan ok paita, nimittäin tikstuun paita. Mitä siinä kädessä? Mitä siitä valuu? En tajua, se on aivan soosissa. Tää on vähän, tää on vähän erikoinen. Miksi siitä valuu jotain? Niin, mikä päätös? Se olisi niinku, voinut jättää sen vaan tähän. Niin. Sitten veli teki tän. Tällä paidalla saat kaikki leidit ja jätkät 5/5 nouskään. Oho, niinhän siinä lukee. En mä tiedä, mun mielestä vähän väsynyttä merkkaa, en mä tiedä. Joo. En mä käyttä siitä. Ihan ok. Mitä sä heität tälle? Mä heitän tälle 0/5. 0/5. Oh shit! Nyt mennään kekeni kekki, eli hurhurin merchi. Mä taisin kertoa sille, että kai sä tiedät sen, että tää näyttää ihan Kick Messengerin logolta. Hän ei kuulemma tiennyt sitä. Tää myy. Kun Jumalan kirkko. Kyllä. Toi kekki on ihan hauska läppä, siitä on tehty niin iso meemi ja kaikkia biisejäkin on tullut käy ostaa kekkiä. Se on hyvä läppä ja silleen on saatu lisämyyntiä varmasti. Mutta paras on mun mielestä toi pizzapaita. Joo. Kekedi kekkes pizzeria, siinä on oivaltava läppä. Tota voisi oikeesti itekin rokkaa. Hurri, lähetä mulle tommonen please. Tässä on löydetty se merchin ydin silleen, että tää on tosi yksinkertainen niinku kaikki merchit melkein. Mut sit tässä on niinku, tässä on menty askel eteenpäin tehty tästä vähän niinku meme. Todellakin. Ei se on hirveen paha hintainen, tiiätsä. 15€ T-paidasta. Niin, ihan perus. Joten, mä annan tälle seal of approval ja 5/5. Mä annan tälle 1000/5. 1000/5. Sitten varasto loppu, nimittäin Veetin kauppa tilaa Edspeaks. Nää on myynyt, nää on lähtenyt hyllyiltä. Tää on vähän niinku se PewDiePie-meme, että tilatkaa PewDiePie. Sama juttu, mut Suomessa. Hauska läppä, mut en mä tiedä, ehkä vois joku mökkilippikseks toi olisi ihan hyvä. Niin, joo, toi on ihan mökkilippiskamaa. Sun päähän tää ei mene ympäristöviisit. Mulla on 200 senttiä päin ympäristöviisit. Toi ikävä kyllä mahu mulle. En mä tiedä, siis tota vois rokkaa ironisesti, mut jos mä hankkisin tommosen, niin sit se olisi mulla pari kertaa pääs sille meme. Sitten näytä sinne kaapin pohjalle. Ihan ok. Mitähän mä etsin? 2.5. Mä heitän 3/5. Chillisti, Molly Bros merchi. Toi fufu-paita muistuttaa vähän tosta Kendrick Lamarin Dan-paidasta. Samaa fonttia. Niin, samaa fonttia. Ja sit toi chillisti on tommonen niinku kouluhuppari. College-huppari, niin. Joo, kyllä. Joo, ja sit tää Molly Gang on... No tää on näistä ehkä heikoin. Joo, ehkä toi fufu-paita mun mielestä. Se on ihan hauska. Niin. Hyvin myynyt, kaikki sold out. Jätkät duunannu sitä big bag. 1/1, ihan ok. 3.5. Heitetään 3.5/5. Ivana Helsinki x Miisas.
Ja kohta Tomas heittää täysin puolueettoman mielipiteen. Täysin puolueeton mielipiteen. Törkeen hieno, törkeen laadukas. Get it while you can. Joo joo, tossa toi, mikä toi Svetari, tossa on tommonen perhoskuva tossa Svetari. Joo, onks toi niinku, tiedätkö, yläasteen kasvikansio pitää kerää pisteet biologian tunnilta. Varmaan tää on kuitenkin ehkä laadukkain sille materiaaleiltaan tää niin, merkka. Niin, varmaan joo. Tää on just siinä rajalla, että onks tää merchi, onks tää niinku vaan jotain suunnittelua, mitä tää on. Mä annan siis tolle paljalle annetaan 4/5. Okei. No 4/5 on aika hyvä. Lähetään sinne. Sitten täältä löytyy itse mestari. Tume. Ai niin, Tume joo. Merch. Mäkin taisin 3 vuotta sitten kokeilla, että pitäisi tehdä vähän omaa merkkaa. Pyysin kaveri tekemään tuommoisen piirroksen. Mun oli pointtina se, että jengin ei välttämättä tarvitse tietää, että kuka mä oon. Ne pystyy rokkaa silti. Tuommoinen kokeilu vaan, että meni ehkä joku 10. Et jengi rokkaa isosti. Toi on aika rare, tiiätsä oikeesti. Noit on vaan 10 liikenteestä. En mä tiedä. Joo. Mä annan tälle -1,000,000/5, koska joo. Se on mun merkkaa. Joo, mä annan 45/5 nice. Hinnan mukaan. No just näin. Suomesta löytyy vielä yksi tällainen X-collab, niin. Se on Lakko X Jack and Jones. Totta. Tää on niinku ihan jees. Mulla on vaan tosi vaikea edelleenkin ymmärtää tai silleen, että jengillä on joku lakkolippi, sit siinä lukee lakko, sit se meinaa niinku lakkoa kans. Se on tavallaan ehkä vähän nerokaskin. No on se ihan nerokas. Nimihan on aika hyvä Lakolla. Mutta on aika Jack and Jonesin näköistä. On tosi Jack and Jonesia. Se olisi mielenkiintoista tietää, että paljon Lakolla oli tähän sanomista. Koska niin. Jos mun pitäisi rehellisesti veikata, niin mä veikkaan, että se ei ole hirveästi päässyt suunnittelemaan. Sillä on saattanut olla kuvia, jos niin. Se vaan valittaa. Mikä tossa huppari, onko siinä joku? Siinä on joku geneerinen aalto. Yes. Mut tosi kova juttu, että on päässyt tekemään ihan niinku vaateliikkeen kanssa tollaista kollabia. Annetaan 3/5. Aika tommonen. Joo. Vähän väsyttää, mutta mä annan kans 3/5. Sitten mennään ulkomaille. Täältä löytyy Magnus Rönningin tällainen Pohjoismaissa syntynyt vissi ja elänyt, mut sit nykyään britti ja tekee englanniksi videoita. Niin täällä on ihan siistejä kamaa mun mielestä. Ja noissa on just se, että siinä ei lue, että kenen se on. Et sit, et jos mulla olisi tommonen tie-dye svetari päällä, niin ei jengi välttämättä tietäisi, että tai varmaan kukaan tietysti, niin. Mulla se on just tän tyypi. Joo, tää on mun mielestä, tää on toimiva. Mä en niinku, turha, että tää on liikaa kommentoja mun mielestä. Mut onks tossa huppari, onks tossa jotain kukkakuvioita? Joo, kukkakuvioita tietenkin. Mun mielestä niinku, tää on 4/5. Tää on 4/5 keissi. Natsa. Sitten täältä löytyy itse mestari. PewDiePie. Jotenkin toi on kyllä niin perus, jotain räppärimerkkaa toi Jörgen. Jörgeni ja tommoset hihassa noin kuviot ja kaikkea. Mun mielestä paras näistä on kyllä toi Ikea-läppä. Jep, Sven. Joo, tota vois käyttää kyllä ironisesti. Lakimiehet tulossa omeen. Niin, mut nykyäänhän Ikea-värit ja kaikki tommonen, ne on jotenkin haipista. Tai ainakin oli jossain vaiheessa. Tää on ihan toimiva sivubisnes. Kyllä. Sven paidalle 5/5. Joo, mä annan 100,000,000/5. Hyvä. Ei sää. Logan Paulin Maverick. Tässä on siis koettu tehdä tämmöstä omaa vaatebrändiä. Mä en niinku... Tää on ihan järkyttävä. Mä en jaksa rokkaa mitään siipiä mun paidassa. Toi väsyttää kyllä tosi paljon. Joo, ei Maverickille mun mielestä. Jep. Tälle 0/5. 0/5, joo. Mä annan japanilainen metsä -5. No niin just. YouTube-merchin Graalin malja mun mielestä nimittäin Teddy Fresh eli Ace Green. Tällainen brändi ja tää on ihan saatu myytiin kunnon kauppoihin, on Urban Outfitters ja Rip & Dipin kanssa tehty yhteistyöt kaikkee. Noin on kyllä siistä, että vois oikeesti rokkaa eikä tossa käy mitenkään ilmi, että se on Ace Green. Joo, tässä on kunnon retro-meininki. Joo, perus vintage väritekstiä, vähän Tommy Hilfiger-meininkiä. Homma natsaa, ei siinä mitään, mun mielestä tää on ihan 5/5. Tää on kyllä ehkä paras näistä, 5/5. Kiitos, että katsoitte tän videon. Shoutattiin kaikille, kenen merkkaa tänään arvosteltiin. Joo, me rakastetaan teitä, teette varmaan meitä. Jep. Mutta Tumen kanavalle on tullut nyt video myös, missä muotipoliisit on jälleen liikenteessä. Todellakin. Katsojien. Joo, puhutaan ne sillot ihan kaikkiin, myös seuraajiin. Käy tsekkaa myös se video mun kanavalta. Jep, just näin. Erittäin hyvää päivätkoa ja moro! Moro! We'll be right back.